Huomenta, arvoisat kollegat. Lämpimästi tervetuloa Reutersin uutismediaverkossa 2025-raportin julkistustilaisuuteen. Olen Noora Alanne, tunnen teistä suurimman osan. Meidän on tutkimussäätiön johtaja ja juonan tämän aamun tilaisuuden. Seuraavan 1,5 tunnin aikana me kuullaan tiivistelmä kansainvälisen raportin tuloksista, jonka jälkeen me syvennytään sitten maaraporttiin, eli Suomen näkökulmaan, tutkija Esa Reunasen ja muutaman raporttia kommentoinnin asiantuntijan kanssa. Ja raportin voitte ladata säätiön verkkosivuilta osoitteesta mediasaatio.fi/tutkimukset/Reuters. Ja kun jaatte sisältöjä somessa, niin muistakaa käyttää hashtagia DNR2025. Mutta sitten asiaan. Tämän aamun avauspuheenvuoron kuullaan Reuters-instituutin tutkijalta, ja tästä syystä jatketaan englanniksi. I warmly welcome Amy Russ Arguedas, postdoctoral research fellow at the Reuters Institute. Amy works on the Trust in News project, and prior to pursuing her doctorate, Amy worked as a journalist for 5 years at the Costa Rican newspaper La Nación. Amy will present us some highlights from the international report, after which the audience will have the chance to ask some questions. And as mentioned already in Finnish, you can write your questions through the chat function at any time during her presentation. So glad you're here with us. I know it's very early in the UK, but happy to have you here, and go ahead with your presentation, Amy. Great. Thank you so much for having me. I really appreciate the opportunity to be here. And I just want to apologize. I have a bit of a cold, so I hope that it doesn't interfere too much with my presentation. So I'm going to go ahead and share my screen. And if you could just confirm that you could see it okay, that would be helpful. Yes. Okay, excellent. Great. So thanks again so much for having me. It's great to be back again this year. I'm just going to run through some of the key findings, and I'll pepper in a few kind of Finland data points, but this will be a focus on kind of the broader global trends that we're seeing in this year's report. So this is our 14th digital news report this year. It's the largest one we've done yet this year, with the addition of Serbia, and it's representing roughly half of the world's population. So for those of you who might not be familiar with the methodology of the report, this is based on an online survey that was conducted between January and early February by YouGov. Now, since this is an online survey, it's going to tend to underrepresent some of the offline news consumption behaviors. So things like television or print, for example. And the other thing that's important to keep in mind, especially when looking at some of the cross-national comparisons, is that in some of the markets, particularly the African markets, but also in India, we see the same thing. Countries with lower internet penetration, the data is going to represent kind of younger, more educated audiences. So we need a little bit of caution there when doing some of these cross-national comparisons. And of course, we're very thankful to our sponsors for making this work possible. Our main sponsor, the Google News Initiative, but of course also the Media Industry Research Foundation. So I'm going to dive into the key findings, and kind of one of the main issues that we focus on this year has to do with this general trend in which, traditional news media seem to be losing influence on digital platforms where there's other players like personalities and influencers that seem to be getting kind of more attention. And of course, one of the places where we see this really clearly this year is in the United States. So this chart here shows us the proportion of people who have accessed different kinds of news sources weekly. And we can see here all the traditional news sources kind of going down. Television, for example, down 22 percentage points. And at the same time, we see kind of this uptick in social media. And this time is actually the first time in the United States where it's overtaken the traditional news sources, including television. And what's kind of distinct here is that last round with the Trump elections, we kind of saw all of the boats rise. So people were looking more across these different types of news sources. But this time around, it looks like only social media really saw this Trump bump. Whereas the traditional sources did not benefit in the same way this time.
We also see news podcasts kind of having further reach than radio. And we also see the emergence of AI news chatbots as a source of news. And these two we included for the first time in this year's survey, and we'll continue to ask about alongside all of these other sources. And of course, part of what's driving some of these shifts has to do with demographic changes. And we can see in this chart, this is the main source of news, and it's split down by age groups. And the main point here really is, older people still continue to use television, as we can see on the right-hand side. But when it comes to younger people, they're really relying most heavily on social media for news. For the under 25s, it was up 13 percentage points this year. And they're just using kind of more direct ways of accessing news, like online news sites, even online, less than some of the older age groups, even though we do see kind of a dip here across the board. Um, Another interesting aspect here, as I mentioned too, has to do with the growing role of personalities and creators. And in 3 of the markets this year, we included questions asking people if they had seen specific individuals discussing or commenting on the news last week. And here, Joe Rogan, we see had a reach of close to a quarter of respondents saying that they had seen him in the past week. So, really, really large reach. And it's disproportionately popular with young men in many cases. Particularly with Joe Rogan. We also see some very clear splits along partisan lines. So the top 5 creators that we asked about tend to skew towards kind of right-leaning audiences, sorry. And then we see a couple of left-leaning commentators or commentators that kind of draw more left-leaning audiences. But again, really clear partisan splits in the case of the United States. And so, of course, the big question is this happening in other places? And broadly speaking, what we tend to see is that to a degree it is. So this chart here shows us people's reliance on social media and video networks as their main source of news. And we can see this kind of over time. And so you can see the United States there in the turquoise line that's basically kind of reached Brazil. And so it's joining this group of countries that have typically been mostly Latin American countries and some of the Asian markets as well, where social media is the main source of news. And some of the other markets, and we can see some of the European markets here, of course, Finland is there. We have seen growth in social media as the main source of news, but it's not nearly as steep as we've seen in some of these other markets. And so, and it's potential that we're seeing kind of a growing gap between these different types of media systems where, platforms play a disproportionate role in some of the markets. Oh, sorry, that was just the point that I made. It's also important to highlight that it's not entirely about partisan commentary. In many cases, we see, some news personalities, innovating with different kinds of formats. A really interesting case is that of Hugo Travers, who goes by Hugo Decrypt in France. So 22% of our respondents in France under the age of 35 said that they could see him discussing or commenting on the news in the last week, much higher than we see across the kind of the average of age groups. And so, having some success reaching some of these harder to reach groups in particular, and, getting access to important politicians now, as they kind of create this reputation for themselves. And in other markets, we kind of analyze some open responses about who people were paying attention to when it comes to personalities. And it's quite stark how it's a very male-dominated space in almost every place where we've looked at these already. And it's often a combination of kind of politics, commentary, sometimes entertainment. And it's also worth underscoring that in some cases these are people that are doing more critical forms of reporting in the case of India, for example, in contexts where the news media is often seen as being, too complacent or too cozy with the government. So, oftentimes doing this kind of work. So this growing kind of importance of personalities also, of course, comes in hand with some of the shifts that we're seeing in digital platforms. And of course, we've been tracking this for a while. And this chart here shows us we've been kind of tracking this again over time in 12 of the markets that we've been doing the survey in for the longest. And we can see how Facebook, again, has kind of decreased pretty considerably since it peaked in 2016. We see a lot more fragmentation across different social media platforms. And where we're really only seeing growth this year in Instagram and in
TikTok, so really the video-led networks are the ones that have grown the most, and YouTube down a little bit this year. But again, a lot of fragmentation, and it's also interesting to note how, despite all of the changes in X, we haven't really seen it decrease. It's pretty stable, even slightly up, and other alternative spaces like Threads or like Blue Sky remain, really marginal at this time. And part of the reason that the changing platforms matter is because people are actually oftentimes paying attention to different sources on these platforms. And we typically see that on the video-led kind of personalities and influencers tend to do better. But this year, what we wanted to highlight were some of the really interesting cross-national differences and who people are paying attention to on platforms. So this chart here is comparing the United Kingdom and the United States, and it's very clear here in the UK and this is focusing on X specifically, right? And we can see here that traditional news media and journalists are still kind of in the lead in the UK context, pretty far ahead of alternative news media and journalists, politicians, etc. In the US, we see a very different scenario. We see kind of traditional news media tied with other news media and journalists, but we also see them followed very closely by politicians and by news influencers. So again, reflecting some of these changes that I've been alluding to. We see kind of a similar type of dynamic, and here I'm going to look at the comparison between Finland and Kenya, and this is looking at TikTok specifically. So who do people pay attention to for news on TikTok? And we can see in Finland, again, traditional news media and journalists far ahead of these other sources of news, where creators are playing a smaller role, whereas in Kenya, creators and personalities are far ahead of all of the others, followed by alternative news media, and we see traditional news media, second to last. So really different dynamics here across some of the markets that we include. Another topical question that we've asked about this year has to do with these concerns around platform moderation, and are platforms doing enough, or are they doing too much in terms of moderating content that might not be illegal but that's deemed harmful. So we asked a question about this year. And in this chart, what we can see is that essentially, and that's the turquoise bar that you can see on the left, that majorities in most countries tend to feel like platforms are doing too little, like they're removing too little content. We can see that in the UK, this is, the bar is quite large, so the sentiment is quite widespread. In Finland, still, majorities feeling that too little is being removed, although the gap is a bit smaller than what we see in the UK. And this is different than what we see in the US, where opinions are really split. So it's like pretty even, too much, too little, and it's also split along partisan lines. So essentially, people on the left tend to feel like too little is being removed, and people on the right feel like too much is being removed. Again, reflecting some of this political polarization in the United States. Another related thing that we have brought back this year is a question asking people about their about their preference of formats. And so we ask, do you prefer to consume news in video or in audio or in text form? And what we're seeing here is kind of a growth of online video. So this chart shows us some of the data across countries. We can see the all markets on the left-hand side. It's pretty clear that majorities still prefer to read the news, 55% across all markets. But again, we see some important differences here. In Finland, the preference for reading is much, much higher. In UK, we see a similar thing, so people really liking to read more. Whereas in other markets like India, Mexico, and the Philippines, the preference to watch is actually larger than the preference to read. So again, a stronger inclination towards potentially some of these formats. Still, it's interesting when we look at Finland that, especially when we focus on the younger groups, we do see a bit of a shift here. So the under 25s are, they're less likely to prefer reading the news. It's still a majority, but less likely relative to some of the older groups, and they're more likely to prefer watching. So again, an interesting kind of demographic shift. Oh, sorry, there's a typo. There should be the 18 to 25s who are preferring to watch news relative to the older age groups. And so a lot of publishers have of course been paying attention to podcasts. They're a desired
audience because they tend to skew younger and wealthier, and they tend to be very interested and engaged in news. And so we see video podcasts also starting to join the mix here, on YouTube, for example, which has become an increasingly popular platform for podcasts, not just audio. In the US, we see, higher podcast listening than in other markets. Here's 15% are accessing specifically news podcasts weekly. And we see a split here of, traditional news media like the New York Times and the NPR with shows like The Daily and Up First. But then, of course, these really personality-driven podcasts like the Joe Rogan Experience. In the UK, podcasts for news are less popular, so they have around 7% weekly reach, which is actually the same reach that we see in Finland at 7%. And again, we see kind of this split of some of these podcast-focused organizations that have been, really acquiring a bigger audience alongside some of the more traditional players like the BBC. Again, personalities playing an important role in some of this. Another question that we have been following for a while has to do with misinformation. And this year we wanted to get a better sense of how audiences check what is true or false online. How do they deal with things? And it's important to keep in mind that it's kind of difficult to know if what people are saying is what they actually do. But nonetheless, what we can see here is a pretty clear hierarchy of intent in which people are still kind of going primarily to news sources that they trust, or they say that's where they would go when they encounter something that's important that they want to check. So again, this is looking like favorable for news organizations, and this applies pretty much across age groups. That said, we do see some age differences here, particularly among younger people who are more likely to pay attention to comments from other users relative to older age groups, and they're also more inclined to check on social media and video networks, and also more inclined to check on AI chatbots relative to older groups. And so the question then is, what news brands are people thinking of? And we included an open question about this in the survey this year, and we coded some of the open responses across different countries. Here you can see the coding from 4 of our countries, and we can see, traditional reputable news organizations typically at the very top of these lists, and also public service media doing really well in markets like the UK and Germany in terms of where people go to check their information. In the US, of course, again, we see kind of a bit of a different dynamic with some of these more partisan leaning outlets, and it really depends on what side of the political spectrum people fall on. Moving on to trust, we've found that trust in news is stable this year for the 3rd consecutive year in terms of the global figure. So 40% of our respondents say that they trust most news most of the time. And here we can see a few examples of country-specific charts tracking precisely trust over time. And we can see that in many of the markets where we had seen this kind of ongoing downward trend in trust, like in the UK and Germany, COVID was a big help, of course. We saw the big COVID bump, and things seem to have kind of leveled out after that in some of the markets that we've been paying attention to. But of course, in the Nordic markets, we've seen, and a handful of others, we've actually seen stability or even increasing trust. And of course, Finland is always the kind of the envy of the other markets when it comes to trust, really stable. We've seen an upward trend even in Norway. So again, some really interesting cross-national differences here. This time, we also included a question about how the news media might be able to increase trust. And we kind of found 4 main themes that were the things that came up in the responses. First, people emphasizing the role of impartiality, not necessarily surprising, wanting news organizations to leave their feelings and their opinions at the door. Facts, not opinions, as one of our respondents said. Second, a number of people focused on, issues having to do with accuracy, whether it's, fact checking, making sure you have the facts straight before you publish, fact-checking false claims, these kinds of things. Third, a number of participants also raised issues around transparency, whether it's around the news production process, other people really interested in, wanting to know, what sources are behind this, corrections policies, disclosure of biases, and these kinds of things. And then lastly, people talking about a variety of things that have to do with essentially better journalistic practices, whether it's more depth and detail, more investigative reporting, better sources, and these kinds of things. And the last kind of big area that we focused on this year is AI and the news. And of course, we've been paying attention to this since last year in the Digital News Report.
And we've included a question, as I mentioned earlier in the presentation, about the proportion of people who are using chatbots for news. And the figure is still, pretty small, but it's, 7% saying that they've used a chatbot for news in the past week, and the percentages double among the under 25s. And here we can see some of the main chatbots, of course, ChatGPT here in first place, followed by some of the others. But again, numbers still fairly small, but potentially we might see some growth here over time. We've brought back again the question about people's sense of comfort with news organizations using AI in different scenarios, and we find the same thing really, where people are still pretty uncomfortable when it comes to, instances where AI is playing a key role, especially when it comes to kind of content production, and that's what we can see in these kind of pink or maroon bars. Large majority saying that they are not comfortable, and somewhat larger comfort in the U.S. versus Europe. When it comes to the use of AI as kind of a tool by journalists, where journalists are still in the driver's seat, then we see the kind of the proportions flip, and people tend to be more comfortable with these kinds of AI uses. And we've also included a question about whether people think, kind of the impact they think AI is going to have on news across a variety of different kind of attributes here. And what we see is that people tend to think that AI is going to make news cheaper to make. It's going to make news more up to date, but they also think it's going to make news less transparent, less accurate, and essentially less trustworthy. So potentially an opportunity here for news organizations to emphasize some of these things that we know matter to audiences. And just a few other headlines to wrap up from this year's report. We see selective news avoidance remains high. So we still see 4 in 10 of our respondents saying that they often or sometimes avoid the news, which they often find to be overwhelming or depressing. We see some interest in news personalization, but we also find that it tends to be limited or kind of lower than personalization in other kinds of domains like music or entertainment. And when we ask people why, they often worry about, missing out on important stories, or, potentials for, algorithms to kind of lead them into echo chambers and these kinds of things. That said, we do see some interest in the personalization of news formats, and there's actually a chapter about this in the report this year. When it comes to pay, we see that, it's still fairly small numbers in most markets are paying for news, not majorities. It's slightly higher in Finland, and of course the highest in Norway of all of the markets that we track. And more people say that they would pay if there were potentially kind of more flexible payment options. So just to wrap things up, what does this all add up to? I mean, we see that the media is losing influence in some countries, especially as politicians and personalities are really using platforms to reach audiences in a different way. And the question here really is, how should the news media respond to this challenge? We see video and audio formats becoming increasingly popular, especially among younger audiences. And the question is here, how far should newsrooms shift away from text? Third, we find that trusted news is stable globally, and audiences still see news brands as an important place to check information that they think might be false or misleading. And again, how can trust levels be maintained or even increased? Third, we see that AI chatbots are now starting to be used as sources of news. And of course, there's a lot of anxieties around how this might change, the access model in the short and middle term. And lastly, we see that news subscriptions, have essentially stalled. Majorities aren't paying. And here the question is, if there's strategies like bundling or flexible payments that might help kind of shift the needle or increase these. Okay, this is the end of my presentation. So I am going to stop sharing the screen, but I'm happy to hear thoughts and comments. Thank you so much. Thank you, Amy. That was a very, very nice, quick, but still very informational report and recap on what has been the international report's highlights. Still waiting for the audience's questions, but at this point, I'd be interested in hearing your thoughts on, let's start on the negative. What do you think was most concerning about the results this year? Was there something that you're alarmed about? Yeah, I mean, I think I think concerning from the vantage point of news organizations really is this shift onto
platforms that we're seeing, you know, and I think it is concerning that where we're seeing growth in terms of these platforms is platforms that are designed for consumption to happen internally, right? They're not great for referral. So, you know, globally we see, you know, TikTok growing, YouTube is up there. It's not grown this year, but also Instagram. And so I think this is a really big challenge for news organizations, right? Because this is kind of where audiences are. They're increasingly using news this way. There's spaces where the competition with other types of potential news sources, as we saw, is you know, much stronger. And where, you know, you're competing with actors that are not necessarily playing by the same rule book, right? They're not always professional journalists, even though in some cases they are. But, you know, where it's often, you know, very partisan and these kinds of things. And so I think that this is obviously a very big challenge for news organizations. You know, how much do we want to lean in and go onto these platforms that we've already learned are very complicated places for news organizations, but again, are where people are going, and especially younger people are going. So it's a difficult, you know, balance to strike. And, you know, I think here that the big question that everybody's trying to figure out is what are the best ways that we can try to retain more direct relationships with audiences. And here it's just worth underscoring how, again, the Nordic countries are really the envy of a lot of places, because this is not what we're seeing in the Nordic countries, where people have a much stronger tradition of going, you know, directly into news websites, for example. So yeah, that's what I would say. Yeah, no, we are definitely going to talk about that later today. Yes, I'm sure. We are very proud of Finland, for example, having an audience that goes directly to apps and websites. But then where do you see hope? What is the story you're intrigued in following through later on? Yeah, I mean, I think that there's always a variety of stories, and even in on these platforms, like I mentioned, you know, there are people doing interesting, innovative types of reporting, you know, with vertical videos that do really well with young audiences. And I do think it's a reminder, you know, that they're maybe and we see younger audiences often say that they avoid news because they find it harder to understand or follow. And so, I mean, there's clearly audiences that have been underserved, and I think that these platforms certainly offer opportunities to try things out in different ways, and reaching some of these younger audiences. I think the other really clear silver lining in this report is, you know, the misinformation question, right? People say, you know, they don't trust, but, you know, when it comes down to it, you ask people, if you need to know, if something important you need to check, where do you go? And we still see trusted news outlets being at the top here. So, I mean, there's still a really clear and important roles that traditional news outlets are playing, even in these markets where things are really challenging. So I think that's really encouraging and useful to keep in mind. Perfect. Thank you so much, Amy. I don't see any other questions, so I'm happy to let you continue with other launches and what else you have during the day. It's a pleasure having you. Thank you so much for having me, and enjoy the rest of your launch. Thank you. Have a good day. You too. Bye-bye. Yes. Siinä oli vähän vertailua kansainvälisiin markkinoihin ja tuloksiin, mitä on siinä laajemmassa raportissa, mutta nyt toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi Esa Reunanen, Tampereen yliopiston tutkija, joka on siis tänäkin vuonna ollut vastuussa Uutismedian verkossa Suomeen keskittyvästä maaraportista ja sen tekemisestä. Esan esityksen aikana me kuullaan myös kommenttipuheenvuoroja, 2 kappaletta raporttia kommentoineilta Jooni Tuomiselta sekä Sonja Saarikoskelta. Mutta tässä kohtaa ole hyvä, Esa. Joo, kiitos. Joo. Tosiaan Esa Reunanen, olen täältä Tampereen yliopistosta ja nyt olen tämän niin kuin, Digital News Report-kyselyn käynyt läpi aineistot niin kuin Suomen näkökulmasta ja laatinut tällaisen niin kuin maaraportin, josta sitten esittelen melkeinpä kaikki luvut, mitä sieltä löytyy. Ekaksi vähän tuosta metodologiasta, sitten sosiaalisen median ja uutismedian suhteesta, niin kuin suosion kehityksestä, sitten tämä väylät uutisiin näiden tekoälyjen ja aggregaattisivujen merkityksen kasvusta, tekoälystä, kiinnostus uutisiin välttelystä, luottamusteema, sitten uutisista maksaminen ja sosiaalisen median uutiskäyttö, eli mihin siellä kiinnitetään huomiota ja mitkä on ne
alustat, mistä uutisia seurataan. Sitten voi olla, että uutisvideot, uutispodcastit, niin sitä ei tässä ehkä ehditä käydä läpi, mutta katsotaan. Laitatko seuraavan? Tuosta metodologiasta, niin toi Amy jo kertokin, että hän on tämmöinen nettipaneeli, jossa on joka maassa 2000 ihmistä vastaa ja siitä sitten paneeli on rakennettu niin, että se periaatteessa ikään kuin edustaisi aikuisväestöä. Jotain puutteitahan siinä on, että kun se on nettipaneeli, niin sitten varsinkin vanhemmasta väestöstä, jotka ei sit netissä ole, niin jää uupumaan. Ja sitten näyttäisi, että ihan tämä nuorin ikäluokka niin Suomessakin on niin kuin aliedustettuna tässä kyselyssä, että kannattaa huomioida se. No joo, sosiaalinen media on pääasiallinen uutislähde jo noin 1/4 suomalaisista nuorista aikuisista seuraava. Ja nyt jos katsotaan näitä suomalaisten pääasiallisia uutislähteitä noin kaikkiaan 10 vuoden ajalta, niin ei mitään kovin jyrkkiä muutoksia. Että toi verkkomedia on niin kuin kasvanut, mutta ei tässä 2020-luvulla enää kauheasti. Siinä on nyt ylimmässä viivassa mukana sekä some että sitten uutismedian uutissivustot. Uutismedian verkkosivustojen osuus tänä vuonna oli 44%, piti ihmiset niin kuin pääasiallisena uutislähteenä. Televisio on hyvin stabiili, se on 1/3 suomalaista sanoo, että televisio on heidän pääasiallinen uutislähde, ei muutosta. Mutta se mikä on muuttunut, niin on tämä painettu lehti, että se on pudonnut tuolta 15% 4%. Ja sitten samaan aikaan sosiaalisen median osuus on kasvanut 5–11% seuraa. Sitten kun katsotaan ikäluokittain näitä nuorempia 18–34-vuotiaita, niin siinä nyt sitten nämä uutismedian verkkosivustot on se suosituin pääasiallinen uutislähde ja se on ollut koko tämän tarkastelujakson noin puolelle se tärkein. Tuossa 21 näkyy pieni hyppy, jonka mä nyt tulkitsen, että liittyy tähän koronapandemiaan, että sieltä uutismedian sivuilta katseltiin niitä ohjeita ja uutisia siitä epidemian kehityksestä. Sosiaalinen media on kasvattanut merkitystään. 10% ollaan noustu tuonne 26%, mutta tässä nyt viime vuodet niin se on pysynyt samassa. Mutta siis 1/4 nuorista aikuisista niin he sanoo, että some on heidän pääasiallinen uutisväline. Ja tietenkin tässäkin näkyy tämä painetun lehden lasku, että 10% on pudottu 2%. Sitten seuraava. 55 vuotta täyttäneet, sitten taas vanhempi ikäluokka, niin siellähän toi televisio on ja pysyy puolelle se tärkein, että telkkariuutiset katsotaan. Ja sitten uutismedian verkkosivustot ja sovellukset on siellä ollut nousussa, mutta 2020-luvulla niin aika niukkaa se kasvu on ollut, että se 1/3. Mutta sen sijaan taas painetun lehden suosio on hiipunut selvästi, niin kuin tiedetään. Nuo äskeiset diat niin saatiin siitä, kun kysyttiin ihmisiltä niin kuin mediatyypeittäin, että oletko katsonut televisiota tai oletko katsonut uutismedian verkkosivuja, oletko katsonut televisioyhtiöiden verkkosivuja ja näin ollen. Mutta sitten kun kysytään medianimekkeittäin, että oletko katsonut Ylen TV-uutisia, Maikkarin TV-uutisia, Hesaria, Hesarin verkkosivuja ja näin poispäin, ja vedetään niistä sitten yhteen tämä uutismedian tavoittavuus, niin saadaan huomattavasti korkeammat prosenttiluvut. Ja tämä kertoo juuri siitä, että tällaisessa kyselytutkimuksessa niin on hyvin tärkeää se, että millä tavalla kysellään, ja niinpä nämä sit saadut prosenttiluvut on aina sitten sidoksissa siihen kyselyn tapaan. Ja
Ja nyt tällä jälkimmäisellä tavalla, kun kysytään nimenomaan sit lehtien ja niiden verkkoversion tavoittavuutta, niin saadaan aika korkeita ja aika stabiileja lukuja. Et kaikkiaan tämä yhdistetty tavoittavuus on ollut koko tarkastelujakson tuossa 90% tuntumassa. Verkkolehte on seurannut 82%, mutta painettu lehti on tippunut, ja sitten sekä painetun että verkkolehden lukijat, niin siinä se osuus on tippunut tuonne puoleen, ja vain verkkolehden lukijoiden osuus on tuplaantunut. Et siinä näkyy tämmöistä. No sitten vain painetun lehden lukijat, heitäkin vielä on, että 7% tämän tutkimuksen mukaan, ja nuorilla juurikin se 7%, ja sitten vähän vanhemmilla niin on pudonnut tuohon 8% 10%. Sitten tässä nyt näkyy melkein kaikki nämä mediat, joita kysyttiin, ja niiden kokonaistavoittuus joko verkosta tai sitten sähköisesti tai painettuna seuraa. Ja Suomessa selvästi tavoittavin olisi sit Yleisradio, Ylen uutiset, että siinä on radio, televisio ja verkko. Sitten on iltapäivälehdet, MTV-uutiset, Hesari ja näin poispäin. Et nämä on ne isot. Mutta mielenkiintoisia eroja on sitten, kun katsotaan sukupuolen ja ikäluokan mukaan. Et siinä on nuoret miehet ja nuoret naiset, niin näitä suuria seuraa vähemmän kuin vanhemmat, mutta sitten toisaalta heidänkin kesken on kiinnostavia eroja, että nuoret miehet sitten kuitenkin tuntuisi seuraavan näitä uutismedioita hiukan yleisemmin kuin nuoret naiset. Ja varsinkin sitten, kun puhutaan talouslehdistä tai ulkomaisista uutisvälineistä, että siinä on suorastaan huima ero. Ja sitten mikä niin ihan hätkähdytti hiukan tänä vuonna, niin oli toi nuorten naisten 9%, jotka sanoivat, että ei ole seurannut uutisia mistään näistä luetelluista medioista, ei verkosta eikä muuten, 9%. Et siinä voi olla nyt semmoista satunnaisvaihtelua, että viime vuonna se oli 5%, mutta kuitenkin niin jotenkin näyttäisi siltä, että sukupuolten kesken niin kuitenkin nuoret miehet on hiukan enemmän tässä uutismediassa mukana kuin nuoret naiset, joskin he molemmat sitten vähemmän seuraa ainakin näitä isoja medioita kuin sit keski-ikäiset tai sitä vanhemmat. Joo. Siinä ehkä tämä ensimmäinen jakso näistä kotimaan tuloksista. Yes, kiitos Esa. Täällä oli kysymys, että tarkoittaako verkkolehti sovelluksen ja selaimen uutisvirtaaja vai näköislehteä? Kyllä siinä varmaan on kaikki nämä. Yes, kiitos. Seuraavaksi meillä olisi kommenttipuheenvuoron aika. Eli me pyydettäisiin Joni Tuominen kommentoimaan aihetta nuoret saavat uutisensa algoritmilta, mutta se ei saa vaikuttaa julkaisupäätökseen. Joni Tuominen siis työskentelee MTV-uutisten sosiaalisen median vastaavana tuottajana. Hän on työskennellyt sisällöntuottajana digitaalisten median sisältöjen, viestinnän ja markkinoinnin parissa viimeisen 10 vuoden ajan. Ole hyvä, Joni. Moikka moi. Ei ainakaan tänään aiemmassa palsussa ei toiminut toi kamera ollenkaan, joku päivitys, mutta varmaan toivottavasti kuulette ainakin mut. Kyllä, ja kuva on kuitenkin tässä dialla, niin anna no niin, loistava juttu. Joo, tosiaan Joni Tuominen ja MTV-uutisilla työskentelen sosiaalisen median tuottajana. Ja, mä kirjoitin kommentin tämän vuoden raporttiotsikolla Nuoret saavat uutisensa algoritmilta, mutta se ei saa vaikuttaa julkaisupäätökseen. Ja tuossa kuultiinkin jo hyvin, että some on pääasiallinen uutislähde jo noin 1/4 suomalaisista nuorista aikuisista.
Ja sitten tiedetään jo aiemmistakin tutkimuksista, että vielä nuoremmille se on vielä merkittävämpi uutislähde. Mä olen tässä omassa työssäni uutisten sometuottajana seurannut näiden somealustojen kehittymistä tässä viime vuosien aikana aika tarkasti ja seurannut algoritmeja ja havainnoinut tätä kokonaisuutta. Ja siihen liittyen sitten kirjoitinkin tämän oman kommenttini, että tosiaan tiedetään, että se on merkittävä uutislähde näille nuorille se some, mutta oikeastaan nuoret saa sitten sen uutisensa siltä algoritmilta. Ja siihen tietysti siitä liittyy huolia ihan journalistisesti. Ja mä avaan tässä lyhyesti muutamalla kohdalla tätä. Eka on tietysti tuo alustariippuvuus ja algoritmien valta. Eli nämä somealustat määrittää algoritmeilla aika tarkkaan, että mitä käyttäjä näkee ja nostaa pintaan yleensä sellaiset sisällöt, jotka herättää eniten klikkauksia. Eli semmoiset sisällöt pärjää, jotka kerää lyhyessä ajassa mahdollisimman suuren huomioon ja kiinnostuksen. Ja tämä ei sitten välttämättä nosta niitä aiheita esille, mitkä olisi niitä journalistisesti tärkeimpiä. Ja tässä just erityisesti tämmöiset vaikeat ja yhteiskunnallisesti merkittävät aiheet voi jäädä näiden algoritmien suositusten varjoon, että jos ne vaikka videot eivät tosi nopeasti lähde keräämään reaktioita. Eli kyllä tässä herää huoli tietysti uutisten näkyvyydestä ja monimuotoisuudesta ja saattaa heikentää muutenkin niin kuin journalismin tavoittavuutta. Tämmöiset tärkeät aiheet voi jäädä vähemmälle huomiolle tämän helposti lähestyttävämmän sisällön sijaan. Ja sitten toisena tietty tämmöiset niin kuin kuplat ja hyperpersonoitu sisältö. Esimerkiksi tuon TikTokin tämän koukuttavuuden avoimena pidetään nimenomaan se algoritmia ja sitä kykyä oppia käyttämään mieltymykset, joiden pohjalta se sitten näyttää materiaalia. Ja se on tosi hyvä tässä ja tämän pohjalta se näyttää tällaista vastaavaa materiaalia lisää käyttäjälle, josta se käyttäjä jo pitää. Ja tämä voi tietysti sitten kaventaa maailmankuvaa ja luoda tämmöisen vääristyneen käsityksen siitä, että mikä on totta ja tärkeää. Ja tässä on tietysti myöskin paikka niin kuin vaikuttamiselle. Et voi johtaa tämmöisiin mielipidekupliin, jossa oma maailmankuva vaan vahvistuu ja muu todellisuus jää sitten vähemmälle huomiolle. No tässähän on tietysti paljon semmoista tietoa, mitä me jo yleisesti tiedetään aiemmistakin tutkimuksista. Mutta kyllä mä pidän huolestuttavana tätä nykyistä kehityskulkua, että nuori saa uutisensa kasvavasti nimenomaan vaan somesta ja algoritmien kautta, koska algoritmi ei ole vastuullinen tiedonvälittäjä. Se ei toimi samojen periaatteiden mukaan kuin journalismi tai perinteinen journalismi. Ja nyt se ohjaa yhä useamman nuoren käsitystä tästä maailmasta. Että se on haaste kyllä journalismille. Sitten jos tähän pakettiin lisätään vielä se, että mitä vaikka Meta on kertonut poistavansa Facebook News-välilehden Euroopasta, eli tämä uutisvälilehti, ja muutenkin on ilmoittanut vähentävänsä poliittista sisältöä oletussuositteluina Instagramissa ja Threadsissa, niin tämä kaikki vähentää uutissisältöjen näkyvyyttä somessa. Toki tästä täytyy huomioida, että monessa alustassa pystyy tätä suosittelualgoritmia niin kuin räätälöimään, ottamaan sen pois käytöstä, mutta näin ei kaikkien kohdalla ole ja tämä ei ole mikään oletus ja tosiaan vaan Euroopassa pystyy näin tekemään. Tämä jättää ehkä jäljellä sen, että meidän täytyy yrittää saada nuoret kiinni siellä somessa ja mahdollisimman hyvin tällaiset, jopa henkilöt, jotka ei kuluta uutisia ollenkaan, saada kiinni somessa ja sitten yrittää siirtää nämä uutismedia omia alustojen pariin, koska siellä sitten kuitenkin voidaan itse vaikuttaa sen journalismiin ja niihin valintoihin mitä tehdään. Ja joo, nämä oli näitä syitä ja taustaa tuohon mun kommentille ja mulla ei tässä kohdassa enempää. Voidaan mun puolesta jatkaa eteenpäin ja vastaan sitten lopuksi kysymyksiin. Mahtavaa. Kiitos Joni. Palataan lopussa. Jos multa ei tule kysymyksiä, niin minulta tulee. Kiitos. Jatketaan Esan kanssa tässä kohti. Ole hyvä, Esa. Joo,
Seuraavana on teemana sitten juuri nämä väylät uutisiin ja tämä sosiaalinen media nyt on se yksi väylä, joka on kasvussa. Mutta katsotaanpa seuraava dia. Tässä nyt sitten vertaillaan tutkimuksen osallistujamaita, että kuinka suuri osa sanoo menneensä suoraan uutissivulle sovellukseen sininen piste ja kuinka moni sitten sanahaun tai sosiaalisen median tai jonkun muun kautta. Ja tässä hiukan lohdutuksen sanaa sitten tuohon edelliseen, että Suomessa kuitenkin niin 72% vastaajista, eli eniten näistä maista, niin sanoo menevänsä vielä suoraan uutissovellukseen tai sivustolle. Eli se algoritmien vienti ei sitten ole niin voimakasta Suomessa kuin monessa muussa maassa. Sitten seuraa. Ja tällä kertaa ensimmäistä kertaa niin kysyttiin sitten tarkemmin näistä uutisia koostavista sivustoista ja chatboteista, että millä tavalla tai kuinka paljon niitä käytetään. Kun aikaisemmin oli kysytty vain yleisesti, että käytätkö tämmöisiä uutisia koostavia sivustoja, niin nyt lueteltiin ihan nimeltä, joka sitten tuottikin paljon isommat käyttäjäosuudet, kun ihmiset niin kuin tunnisti, että jaa, niin totakin olen käyttänyt. Ja suomalaisvastaajista niin 1/3 sanoo käyttäneensä jotain tällaista uutisia koostavaa sivustoa väylänä uutisiin. Et erityisesti nämä Google-uutiset tai sitten Google Discover on suosittuja. Näitä kysyttiin vähän niin kuin kahdellakin tavalla, että toi kaikista suosituin on tämä Android-puhelimeen ilmestyvät uutisartikkelit, kun verkkoselain avataan tai kun pyyhkästään puhelinta oikealle. Joo, sitten toinen teema, mitä kysyttiin, oli nämä uutishälytykset, ja niissähän Suomi ei ole mitenkään vertailussa kovin kärjessä, että 10% kertoo saaneensa uutishälytyksiä. No sitten näiltä, jotka niitä oli saanut, niin kysyttiin, että no mistä, ja siellä korostuu sitten erityisesti Yleisradio ja Hesari ja iltapäivälehdet, niin kuin tuosta taulukosta näkyy. Voidaan mennä eteenpäin. Ja tällä kertaa kysyttiin myöskin sitten näistä aamun ensimmäisistä uutisista, joita oli sitten 2016, 19, 22 ja 25 myös kysytty. Ja tässä nyt näkyy se uutisvälineen muutos. Eli kun vielä 16, niin 20% sanoi saavansa ensimmäiset uutisensa sanomalehdestä, painetusta sanomalehdestä, niin se on pudonnut 6%. Ja sitten tämä älypuhelin on tullut aika lailla ylivoimaiseksi. Mutta television kohdalla niin muutosta ei juurikaan ole, että se on toi 20% katsoo sieltä aamu-tv:stä ne uutisensa. No tekoäly on kiinnostava asia ja muokkaa niin kuin valtavasti tätä toimittajan työnkuvaa, kun sitä yhä enemmän ruvetaan käyttämään apuna. Ja siinä kysytään, että millä tavalla suhtautuu sitten ihmiset tähän tekoälyn avulla tehtyjen uutisten seuraamiseen. Ja pääosin tekoälyn avulla, vaiko sitten niin, että tekoäly on niin kuin vain avustavassa roolissa. Ja tässä on huomattava ero sit vastaajien mielestä, että silloin kun tekoälyä käytetään avustavassa roolissa, niin se suhtautuminen on huomattavasti myönteisempää. Ja tämä ero on myöskin hiukan kasvanut. Eli avustavassa roolissa, miten nyt suomalaisetkin toimitukset sitä käyttää, niin 1/3 reilu pitää sitä jokseenkin tai erittäinkin mukavana ja sitten 1/4 epämukavana. Katsotaan vielä seuraava. Kansainvälisessä vertailussa niin tässä
kuviossa nyt on sitten vähennetty tekoälyn käytön mukavaksi kokeavien osuudesta sen epämukavaksi kokeavien osuus. Ja siinä nähdään, että silloin kun tekoälyä käytetään vain niin kuin avustavassa roolissa, niin melkein kaikissa maissa on enemmän niitä, jotka pitää sitä niin kuin ihan hyvänä, kuin heitä, jotka pitää sitä niin kuin epämukavana. Kun taas sitten, että jos se on pääosin tekoälyn varassa, niin silloin tilanne on toisinpäin. Ja sitten mä oon järjestänyt nämä maat sen mukaan, että missä tämä ero on kaikista suurin ja pienin. Ja Iso-Britannia ja Suomi, niin siinä ihmiset tekee näiden kahden tekoälyn käyttötavan välille niin kuin isomman eron kuin muissa maissa. Että ajattelen niin, että siinä että täällä ehkä sit paremmin luotetaan siihen niin kuin toimittajan kykyyn käyttää sitä niin kuin järkevällä tavalla, kuin ehkä sitten tuolla Serbiassa, Bulgariassa, jossa tämä ero on pienempi. Sitten seuraava. Ja arviot sit siitä, että miten pääasiassa tekoälyllä tehdyt uutiset eroavat sitten ihmistoimittajan tekemistä uutisista. No, ihmiset pitää uskoa, että ne on niin kuin halvempia tehdä, mutta sitten melkein kaikissa muissa on enemmän niitä, jotka ajattelee, että ne ei ole niin helppotajuisia, ei ole niin puolueettomia, ei ole niin läpinäkyvästi tehtyjä, ei ole niin paikkaansa pitäviä ja ei ole niin luotettavia. Että kyllä se aika niin kuin negatiivinen kuitenkin tämä yleiskuva on nimenomaan sit näihin tällaisiin uutisiin, jotka tekoäly tekee niin kuin itse, ilman että se olisi ainoastaan avustavassa roolissa kuitenkin. Seuraava. Mutta sitten kun kysyttiin tarkemmin, että tällaisia tekoälyn mahdollisia käyttötapoja, että miten niillä voidaan ikään kuin rikastaa uutistarjontaa, niin siinä nämä ihmiset oli kuitenkin aika kiinnostuneita käyttämään, että erityisesti tämmöiset, joilla tekoäly muokkaa sitä uutisten esittämistapaa, niin saavutti suosiota. Ne on nämä kuviossa sinisellä merkityt, että tiivistelmät tai sitten käännökset ulkomaisesta jutusta ja tekstin muuntaminen ääneksi ja näin poispäin, niin nämä on sellaisia, mitä aika monet niin pitää kiinnostavina ja olisi valmiita käyttämään. Sitten hiukan vähemmän niin on sit heitä, jotka ajattelee, että tällainen personointi, että kiinnostuksen kohteiden mukaan tehtävä tekoälyn tekemä tarjonta tai sitten otsikointi, että sellainen kiinnostaa. 27% sanoo, että mikään näistä ei olisi kiinnostavaa. Ja sitten ylipäänsä tähän mediasisältöjen personointiin suhtaudutaan niin kuin suhteellisen myönteisesti, että vaikka on puhetta siitä, että se voi aiheuttaa tämmöistä kuplautumista tai sitten puhutaan siitä pelosta, että jää niin kuin jonkun olennaisen ulkopuolelle, kun saa vaan itselle suunnattua ja näin, niin kuitenkin suurempi osa suhtautuu siihen, että itselle räätälöityy tarjontaa niin myönteisesti kuin kielteisesti. Ja joo, sitten toi uutiset esimerkiksi tuossa kolmantena, niin 43% kokee sen jokseenkin tai erittäinkin mukavaksi ja vaan 17% erittäin tai vähemmän mukavaksi. Että tässä ehkä on se, että kun tämä mediamaailma on mennyt tämmöiseksi erittäin runsaaksi ja tulee aivan kauheasti kaikenlaista tarjontaa, niin tähän ollaan jo tähän personointiinkin totuttu ja se on sellainen niin kuin tapa löytää. Asennoituminen ei ole ehkä enää niin kielteinen kuin on saattanut olla joskus aikaisemmin, vaikka ei tässä nyt ajallista vertailua ollutkaan. Seuraava.
No sitten tämä kiinnostus uutisiin ja uutisten välttely on seuraava teema. Mennään eteenpäin. Suomihan on tässä vertailumaissa se maa, jossa uutiset kiinnostaa. Että 63% sanoo olevansa erittäin tai varsin kiinnostuneita uutisista ja 29% jossain määrin kiinnostuneet. Vain 7% sanoo, että eipä juuri kiinnosta. Et edelleen kirii tässä nyt Nigeria ja Kenia, josta tuo Amykin sanoi, että niissä se otos ei ole ihan tai lähellekään edustava. Että siinä mielessä niin ehkä tämmöiset paremmin edustavien maiden keskuudessa Suomi on niin kuin edelleen maa, jossa on eniten uutisista kiinnostuneita eteenpäin. Ja ajallisesti kun katsotaan, niin jonkinlainen notkahdus kiinnostuksessa oli tuossa vuodesta 2018 vuoteen 2019, mutta sitä mä en osaa selittää, että mistä se johtuu. Että jollain tavalla niin se kiinnostus hiukan putosi, mutta edelleen se on 2/3 niin on erittäin tai varsin kiinnostuneita ja vaan 7% ei kovin kiinnostuneita eteenpäin. Ja aika arvattavasti sitten, kun katsotaan taustaryhmittäin, niin koulutetut, hyvätuloiset, ikääntyneet ja miehet niin sanoo olevansa uutisista kiinnostuneempia kuin muut. Mutta tämmöinen uutisten välttely on kuitenkin lisääntynyt viime vuosina. Että toi sininen viiva kuviossa niin kuvaa tämän vuoden tilannetta eri maissa ja sitten nuo pallot aikaisempia vuosia. Ja niin kuin nähdään, niin se välttelevien osuus on enimmäkseen noussut, eli aikaisempien vuosien pallot on tuolla asteikossa alempana. Ja Suomessa niin on näitä vältteleviä vähemmän kuin monissa muissa maissa, ja erityisesti niin vuodesta 2023 vuoteen 2024 niin se välttelevien määrä nousi. Että tässähän nyt on ollut monenlaista ikävää uutismaisemaa, että ehkä se jollakin tavalla sitten kyllääntyi tuossa kohtaa. Mitään täsmällistä syytä tuolle niin kuin 5% hyppäykselle en osaa sanoa, mutta samassa korkeassa tasossa se on pysynyt nyt sitten tänäkin vuonna, nyt eteen. Kun kysyttiin sitten, että mitkä on ne syyt vältellä uutisia, niin siinä juurikin on tämä negatiivisuus ja sodat ja konfliktit, kuluttavuus, liikaa politiikkaa. Mutta sitten hiukan erityyppinen syy, 18% sanoo, että uutiset on epäluotettavia tai puolueellisia. Ja sitten toinen tai kolmas tyyppi on tämä, että ne ei ole niinku relevantteja, ei ole mitään käyttöä. Et näistä ainakin jommankumman niin sanoo 27%. Että voisi sanoa näin, että tämä negatiivisuus ja suuri määrä ja raskaus on niinku se tärkein syy, mutta sitten on se, että ei tunnu relevantilta, niin on toisiksi, ja sitten kolmantena on sitten nämä epäilyt siihen, että ne on jotenkin pinoja tai muita. No tästä päästäänkin sitten tähän luottamukseen, joka Suomessa on aina ollut korkeampi kuin missään muussa maassa. Nyt taas Nigeria kiri tuohon edelle, mutta samat varaukset kuin tuossa aikaisemminkin niin sen tuloksen suhteen. Pohjat luottavien määrässä oli vuonna 2020 ja sitten 2021 oltiin koronavuodessa, missä ei vielä oltu 2020 kyselyä tehtäessä. Ja se luultavasti niin kuin lisäsi tätä uutisiin luottavien määrää. Ja Suomessa se luottamus on pysynyt tuossa 2/3 luottaa enimmäkseen uutisiin ylipäänsä ja 3/4 luottaa niihin uutisiin, mitä itse seuraa. Mennään eteenpäin. Ja tässä näkyy sitten tarkemmin tämä ajallinen kuvaus ja näin, että toi luottavien määrän nousu tuossa 2021, joka tulee aika paljon siitä, että ne, jotka ei ole osannut sanoa, niin on
sit kallistunut tälle luottavien puolelle. Et siinä kohtaahan tuli tämmöistä keskustelua uutisten luotettavuudesta, oli nämä koronakriittiset, jotka oli sitä mieltä, että valtionhallinto ja uutismedia tuottaa tämmöistä propagandaa ja näin poispäin. Et siinä oli sellaista niin kuin konfliktia vähän siitä totuudesta. Mutta Suomessa näyttäisi siltä, että ne, jotka oli niin kuin, tavallaan ei asiaa niin kauheasti miettinyt, niin siinä kohtaa sit kallistui enemmän sille luottamisen kuin epäluottamuksen puolelle, tulkitsisin näin. No sitten tänä vuonna kysyttiin avoimella kysymyksellä, että mitkä olisi sellaisia toimia, jotka sit vastaajan luottamusta uutisiin voisi lisätä. Ja noita toi Eimikin jo kansainvälisestä tutkimuksesta kertoi. Mä tämän suomalaisen aineiston luokittelin sitten aika tällainen tarkkaankin. Ja peräti 822 vastausta tuli, että se on musta aika hyvin tällaiseen avoimeen kysymykseen. Ja siinä juuri korostui sitten tällaiset, että pitäisi olla niin kuin totta, faktoja ilman mielipiteitä, tarkastakaa ne teidän uutiset kunnolla, ja sitten juuri tämä niin kuin neutraalius, että pitäisi olla puolueettomia, että ideologia paistaa vahvasti läpi, että pitäisi päästä niin kuin neutraalimpaan. Ja sitten läpinäkyvyyteen, että mihin ne perustuu ne uutiset, lähteet tarkemmin esiin. Tällaisia oli paljon. No klikkiotsikot ärsyttää. Sitten moninäkökulmasta toivottiin, että ei vaan niin kuin yhden narratiivin kautta, vaan että olisi erilaisia ajatustapoja samassa jutussa. Ja analyyttisyys, kriittisyys, taustoitus, asiantuntevuus, että paitsi että toimittaja on niin kuin asiasta perillä, niin oltiin kiinnostuneita, että nimenomaan asiantuntijat keskustelisivat eikä esimerkiksi poliitikot riitelisi keskenään. Että tämän tyyppistä. Tämä autenttisuus oli kiinnostavaa, että siinä oli ajatus jotenkin semmoinen, että kun näytetään paikan päältä tai on niin kuin videotodistetta, niin se niin kuin olisi jotenkin sitten sellainen luottamuksen peruste sen sijaan, että vaan kerrotaan. Ja sitten tällainen sensaatiomaisuus, viihteellisyys, kritiikki liittyy tuohon olennaisuuteen ja tällä tavalla. Että tämmöisiä tulee, joka on niin kuin musta ihan vakavasti otettavaa viestiä, että jollain tavalla ihmiset kuitenkin sanoissaan ainakin kaipaa semmoista tietyllä tavalla niin kuin neutraalia, luotettavaa otetta, vaikkakin sitten ehkä hakeutuvat semmoisiin saitteihin, mitkä tukee heidän omia näkemyksiään, mutta että kuitenkin jotenkin nämä perinteiset arvot sitten sieltä heijastuu. Joo, tuossa kysymys oli näistä autenttisuuden sitaateista, niitä siellä jotain on siellä raportissa, mutta mulla on tässä nyt 3, voin sanoa, paikalliset toimittajat, suorat lähetykset, enemmän todisteita kuten videoita. Että tässä oli 3 tämmöistä sitaattia siitä. Mennään eteenpäin. No, sitten sellainen havainto tämänvuotisessa on, että jotenkin itsensä vasemmistolaisiksi tai oikeistolaisiksi mieltävien luottamuksessa niin näkyy tämmöistä eriytymistä jonkun verran, että tuossa kuvassa on vasemmistolaisten poikkeama keskimääräisestä ja oikeistolaisten poikkeama keskimääräisestä kuvattu vuodesta 2018 ja koko ajan niin kuin vasemmistolaisista hiukan keskimääräistä suurempi osuus on sanonut, että uutisiin voi luottaa ja oikeistolaisista hiukan keskimääräistä pienempi, mutta että tämä ero on nimenomaan nyt sitten tänä ja viime vuonna niin hiukan kasvanut. Mä ajattelen sillä tavalla, että tämä yhteiskunnallinen keskustelu ylipäänsä niin on polarisoitunut jonkun verran ja sitten julkisuudessa on ollut uutismediaa kohtaan niin kuin hyökkäyksiä tai kritiikkiä, että on niin kuin vasemmistolaisesti orientoitunutta, joka sitten oikeistolaisiksi itsensä mieltävien mielessä
niin kuin voi heijastua tämmöisenä sitten epäluottamuksen ilmauksena. Ja muutenkin tietysti uutismedialle tämä asettaa haastetta, kun jos niin kuin ihmisten arvot ja ajatustavat sitten eriytyy kovasti, niin ihmiset löytää sen tavallaan yhteisen pohjan, jonka niin kuin puitteissa sit voidaan olla reilusti erimielisiä. No, tämä kysytään vuosittain kanssa nämä yksittäisten uutismedioiden luottamusarviot asteikolla 0–10. Ja tulos on ollut joka vuosi aika lailla tämä sama, että Yleisradio siellä luotetuimpana ja sitten Hesari ja talouslehdet ja ilmaisjakelulehdet ja iltapäivälehdet viimeisenä. Et tässä nähdään, että tämä suomalainen uutismediakenttä on sillä tavalla aika homogeenista, että niissä ei sellaista poliittista eroa kauheasti ole keskenään nähdäkseni, että nämä epäluottamusarviot tulee sitten ehkä enemmän tämmöisestä niin kuin sensationalismi-mielikuvista, mikä pudottaa sitten iltapäivälehtien arvioita. Mennään eteenpäin. Mutta sitten poliittisella kulmalla niin Hesari ja Yle nyt ehkä on ollut eniten tämmöisen julkisenkin niin kuin oikeistolaisen kritiikin kohteena ja se näkyy näissä tuloksissa, että kun katsotaan 23, 24, 25 vuosia, niin vasemmistolaisten mielipiteissä ei ole ollut muutosta lainkaan eikä paljon keskustaankaan itsensä sijoittavissa, mutta että oikeistolaisten keskuudessa niin nämä arvosanat 0–10 niin on hiukan pudonnut sekä Ylelle että Hesarille, että muille viestimille ei näin isoja eroja tai näin isoa muutosta ei ole, mutta näillä kahdella ehkä kaikista eniten. Sitten tästä harhatiedosta ja disinformaatiosta niin ollaan huolissaan ja kysyttiin, että mitkä on niin kuin uhkaavimpia lähteitä näille ja paikkoja, niin aktivistit, ulkomaiset hallitukset, verkkovaikuttajat on siellä kärjessä. Uutismedia, niin 22% pitää sitä niin kuin uhkaavana harhatiedon lähteenä kuitenkin, että ei ihan olematon luku, mutta kuitenkin luetelluista pienin. No sitten kun pyydetään näitä paikkoja, niin siellä tulee näitä TikTokit ja Facebookit, somealustat tässä järjestyksessä ja uutissivustot 14% kanssa siellä niin kuin vähemmistönä, mutta kuitenkin. Ja vihoviimeisenä kasvokkain käydyt keskustelut tuntemien ihmisten kanssa. Tässä mä ajattelen, että miksi se on noin pieni, kun voi ajatella, että tuntemat ihmiset, että niiden käsitykset voi kyllä olla vinoutuneita, niin siinä on ehkä se vuorovaikutus ja näin, että se, ja sitten, että siinä ajattelee nimenomaan sitä itseänsä, kun useinhan on niin, että ihmiset on huolissaan siitä, että toiset saa väärää tietoa, eikä niinkään siitä, että he itse saisi, koska he pystyvät sen kyllä itse erottamaan sieltä. Että jotain tämän tapasta näiden numeroiden taustalla voi olla. No mistä sitten tarkastetaan tietoja, jos epäilyttää joku tieto? Niin aivan kärjessä Suomessa, niin kuin muissakin maissa, niin on tämä luottamani uutislähde tai sitten viralliset lähteet. Ja joo. Sitten on nämä faktantarkastussivustot on harvempien käyttämiä ja tällä tavalla. Mennään eteenpäin. Mutta sitten mielenkiintoinen oli se, että kun kysyttiin sitten ihan avoimella kysymyksellä, että no mitkä on niitä uutislähteitä tai faktantarkastussivuja tai tekoälybotteja, mistä haetaan, niin suomalaisvastaajista niin aivan ylivoimainen oli tämä Yleisradio, että sieltä katsotaan. 2. Hesari, 3. MTV, sitten iltapäivälehdet, sitten ulkomaalaisia. 7 on saanut 8 kommenttia, että sieltä katsotaan. Tässä on kaikki, jotka on vähintään 3 mainintaa saanut. No faktantarkastussivustoista Faktapaari on 1. ja sitten noita kansainvälisiä. ChatGPT-täkin on
31 vastaajaa kertoo kysyneensä. Mutta kertoo juuri sitä, että suomalaisen niin kuin ison uutismedian asema tällaisena tiedonlähteenä verkossakin on aika vahva. Kiitos Esa. Seuraavaksi päästään tosiaan Sonja Saarikoski lauteille, eli hän kommentoi aihetta, mistä hän on kirjoittanut myös meidän raporttiin. Ja Sonjasta lyhyesti: hän on toimittaja, tietokirjailija ja verkkomedia Uuden Jutun toimituspäällikkö. Hän on kirjoittanut erityisesti sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksistä ja taiteesta. Saarikosken rikoksia tehneitä naisia käsittelevä tietoteos Naisvangit, rikollisuuden kehämaailman onnellisimmassa maassa ilmestyi vuonna 2023. Ole hyvä Sonja, kiva kun olet linjalla meidän kanssa. Kiitos, kuuluuhan tämä mun ääni? Kuuluu hyvin. Hyvä. Mulla oli myös teknisiä ongelmia, mun tietokone heitti mut kokonaan pois ja mä oon sen takia puhelimella, niin mä ehkä pidän kameran ainakin tässä vaiheessa pois päältä, koska se voi vähän vaikeuttaa, että mä heilun siinä sitten, kun heinäseiväs tässä puhuessani, mutta kiitoksia hei tosi paljon tästä mahdollisuudesta pitää tämä lyhyt puheenvuoro täällä. Mun aihe on tosiaan tämä luottamus, ja kuten Esa tuossa jo nopeasti viittasikin, niin myös minun mielestä nämä kyselyvastaukset tämän luottamuksen lisäämisen osalta on osittain vähän ristiriitaisia, ja itse ajattelen, että niissä näkyy ero ideaalin ja sitten reaalimaailman välillä, ja erityisesti mä viittaan nyt tähän puolueettomuuden käsitteeseen, joka nousi tässä kansainvälisessä aineistossa ihan tärkeimmäksi luottamusta lisääväksi tekijäksi vastanneiden mielestä, ja suomalaisessakin aineistossa tämä osuus oli aika merkittävä. Ja mielestäni siis puolueettomuus on ihan loistava ihanne kaikille toimittajille, josta on syytä pitää kiinni, mutta sen ei ole koskaan mahdollista olla totta sellaisenaan, ja mun mielestä se on mahdotonta sen takia, koska yhdessä jutussa ei ole ikinä mahdollista kertoa kaikkea ja ihmiset lukee niitä omista näkökulmistaan. Eli se, mikä on toisen mielestä puolueetonta, on sitten toisen mielestä puolueellista, koska juuri hänelle tärkeä näkökulma ei noussut esiin. Ja tietysti myös totta on, että harva seuraa uutisten kokonaisuutta ihan kokonaan missään mediassa, mikä tarkoittaa, että ihmisten käsitys myös tästä median puolueettomuudesta on siinäkin mielessä aina värittynyt. Sitten samalla, kuten tässä on keskustelussa käynyt ilmi, niin, ja raportin tulosten mukaan jo 4/4 nuorista saa uutisensa sosiaalisesta mediasta. Ja vaikka näihin medioihin ei tosiaan kyselyjen mukaan luoteta, niin käytännössä niitä silti kulutetaan. Ja Yhdysvalloissahan tämä on vielä räikeämpää, ja siellä onkin tutkittu, että ihmiset luottaa podcastajiin enemmän kuin toimittajiin. Ja tämä on nyt just ristiriidassa tämän puolueettomuuden käsityksen kanssa, ja sen kanssa, että sillä ratkaistaan tämmöinen luottamuskriisi, koska nimenomaan podcastajat hän tuovat esiin näitä omia henkilökohtaisia näkemyksiä, se on se syy, miksi heitä kuunnellaan, ja sama pätee sitten sosiaaliseen mediaan, eli myös siellä on kulttuuriin kuuluu kertoa henkilökohtaisista asioista. Ja edelleen toistan nyt itseäni, en tarkoita, että perinteisen median tulee hylätä omat ideaalinsa, näin missään nimessä ei tule tehdä. Mun mielestä aina pitää pyrkiä kohti parasta mahdollista tietämystä ja näkökulmien laajuutta. Mutta oikea keino tähän ei ole puolueettomuuden teeskenteleminen, esimerkiksi neutraali kieli tai niin kutsutusti kaikki puolet huomioiva raportointi, kuten jotkut kyselyyn vastanneet ehdotti ainakin näissä kansainvälisissä tuloksissa, koska nämä asiat ei tarkoita kaikille ihmisille samaa, ja siksi ne ei koskaan kuitenkaan tule kaikkien mielestä toteutumaan. Ja itse asiassa mä väitän, että usein ongelma on oikeastaan se, että toimittajat piiloutuu tämän puolueettomuuden doktriinin taakse, mikä sitten herättää epäluuloja niissä, jotka huomaavat oman näkökulmansa tulleen sivuutetuksi. Ja kuten Esakin tuossa viittasi, niin Suomessa vasemmistolaisiksi ja oikeistolaisiksi itsensä mieltävien ihmisten luottamus uutisiin on jakautunutta ja kehittynyt vähän eri tavalla, ja se on esimerkiksi yksi asia, mitä toimituksissa pitää miettiä. Mutta mä itse väitän, että siis usein paras keino lisätä luottamusta on tämän niin kuin keinotekoisen puolueettomuuden lisää, niin tämä läpinäkyvyys, joka siis myös nousi sekä suomalaisissa että kansainvälisissä tuloksissa. Eli sen sijaan, että toimittajat esittää olevansa vähän kärjistetysti jumalia, jotka pystyy kertomaan kaiken puolueettomasti kaikista mahdollisista näkökulmista, niin mielestäni luottamusta lisää se, että juttujen lähtökohdista ollaan avoimia. Ja myös siitä ollaan avoimia, mitä ei tiedetä. Tämä on uskoakseni luottamusta lisäävä tekijä.
ihan kaikille. Ja kuten tässäkin on jo tullut aikaisemmin ilmi, niin uutisväsymys lisääntyy ja oikeastihan tietenkin suurin uhka uutisille on, että ne jää kokonaan kuluttamatta, sillä on mahdotonta luottaa asiaan, jolla ei ole roolia omassa elämässä tai tällainen luottamus on täysin merkityksetöntä, se ei tarkoita yhtään mitään. Ja vaikka Suomessa tämä tilanne uutisväsymyksenkin suhteen on parempi kuin monessa muussa maassa, niin tämä 9% nuorista naisista, jotka eivät kuluta ollenkaan mediaa, on esimerkiksi ihan hurja tulos, ja tätä vastaan pitää nimenomaan taistella. Tähän tämmöinen kirjasiteeraus Jose Saramagolta vuonna 2004 ilmestyneessä satiirisessa dystopiassa toimittaja sanoo näin. Jos ihmiset kyllästyvät sanoihin, silloin minä jään työttömäksi. Tämä oli siis teoksesta Kertomus näkevistä. Ja nimenomaan, jos kukaan ei halua niitä lukea, niin silloin tällä luottamuksellakaan ei ole mitään väliä. Ja siksi mä uskon, että tämä läpinäkyvyys, tai siksikin uskon, että läpinäkyvyydellä tavoitetaan ja sitoutetaan ihmiset paremmin kuin esittämällä puolueetonta neutraalia eminenssiä. Mä uskon, että tämä läpinäkyvyys on uusi puolueettomuus. Kiitos. Yes. Kiitos Sonja erittäin hyvästä puheenvuorosta ja hienoa, olet ymmärtääkseni loppuun asti linjoilla, niin voidaan sitten kysyä kysymyksiä. Mutta nyt Esa, ole hyvä ja jatka ja varmaan mennään aika vauhdikkaasti viimeisiä osioita läpi. Joo, eli tästä uutisista maksamista on seuraava teema ja otetaan seuraava dia. Ja tässä näkyy tämä kansainvälinen vertailu siitä, miten viime vuosina niin kuinka suuri osuus on kertonut maksaneensa verkkouutisista. Suomessa se on noin 20% ollut koko 2020-luvun, eikä ole siitä miksikään muuttunut. Ollaan tuolla hiukan keskimääräistä suurempi osuus, mutta sitten Norjasta, Ruotsista hiukan jäljessä. Mennään eteenpäin. Ja ketkä sanoo maksaneensa, niin tietenkin uutisista kiinnostuneet, politiikasta kiinnostuneet, korkeasti koulutetut, hyvätuloiset, nuoret hiukan yleisemmin kuin vanhemmat, sukupuolten kesken ei eroa. Ja joo, sitten, että kysyttiin, että mistä uutisnimekkeistä on maksanut. Ja tämä on aika keskittynyt, että Suomessa Helsingin Sanomat on se, josta puolet uutisten säännöllisistä tilaajista niin sanoo maksaneensa. Nyt iltapäivälehdet on tullut tähän kannoille sitten, ekaksi Iltalehti Plus liite tai jutut ja sitten Ilta-Sanomat Extra, molemmilla aika hyvä tommonen niin kuin maksajien osuus. Jos paikallismediaa, maakuntamediaa katsotaan kokonaisuutena, niin sekin nousee tuonne 41% säännöllisen digitilauksen tehneistä, niin kertoo näitä tilanneensa kaikista vastaajista 6%. Uusi juttu niin on kirjannut myöskin tänne listoille uusi julkaisu ja 4% säännöllisistä tilaajista, niin se on aika hyvä suoritus. Sitten oli näitä, jotka ei tilaa, niin kysyttiin, että mikä saattaisi kannustaa tilaamaan, muutama asia, ja suosituimmaksi osoittautui tämä pääsy useammalle kuin yhdelle uutissivustolle kohtuuhintaan. 16% sanoi, että tämä voisi kannustaa maksamaan, ja alle 35-vuotiaista niin 1/4 peräti tätä, mutta sitten nämä muut lisäpalvelut ei niin paljon innosta, ja 70% sanoo, että mikään nyt ei kannustaisi maksamaan, että riittää ilmaistarjonta. Sitten on tämä sosiaalisen median seuranta ja mihin siellä kiinnitetään huomiota. Tässä on nämä käyttäjäosuudet viikoittain niin kuin eri palveluista. Vuodesta 2014 WhatsApp on siellä kärjessä ja ollut kasvussa. Instagram on ollut kasvussa, Facebook ja YouTube aika stabiileina. TikTokin käyttäjäosuus on nyt siinä 20%, on tasaantunut se kasvu. Mutta kun kysytään,
että uutisten lukemiseen, katsomiseen tai jakamiseen, että mitä on käyttänyt näistä, niin siellä Facebook on edelleen suosituin, hiukan pienentynyt. YouTube on kakkosena, WhatsAppilla pientä notkahdusta, mutta Instagram on edelleen ikään kuin nousussa tämmöisenä uutisvälineenä somessa, samoin TikTok. Joo. Sitten, me vaan. Suurimman huomion kohteet sosiaalisen median uutisissa eri maissa, niin sosiaalisessa mediassa kun uutisia seurataan, niin tietenkin ehkä määritelmänkin mukaan niin uutismedia ja journalisteja seurataan. Ja Suomi ei tässä mitenkään erotu muista maista, että 53% sanoo seuraavansa uutismediaa tai journalisteja. Sisällönluojat persoonat on pienempi osuus, samoin kuin tavalliset ihmiset tai poliitikot. Ja nyt sitten kysyttiin taas nimeketasolla avoimella kysymyksellä, että mitä sitten olet seurannut sosiaalisen median kautta. Ja tässä on aika merkittävä jälleen tämä Yleisradion niin kuin somepresenssi, että 103 mainintaa tai 109 mainintaa itse asiassa Yleisradiosta, seuraavana Ilta-Sanomat 56 mainintaa, Maikkari 56, Hesari 48, Iltalehti 45. Eli uutismedioista niin nämä suuret ja erityisesti Yleisradio niin on niin kuin näkyvillä somessa ja nähdään siellä. Mennään eteenpäin. No sitten muut kuin uutismediat somen uutisissa, mitä seurataan, niin siellä nyt sitten tammi-helmikuu oli tämä kyselyn ajankohta, niin useimmin mainittuja Donald Trump, Elon Musk, sitten Heikelän ja Koskelon ajankohtaiset podcastit, perussuomalaisia poliitikkoja ja puolueita, mutta aika pieniä mainintamääriä, että 190 mainintaa näistä muista kaikkiaan, niin ei kasannut millekään, vaan on hyvin paljon ja erilaisia nimiä sieltä nousi esiin. Mutta nämä amerikkalaiset nyt ehkä sitten tämän Yhdysvaltain tuoreiden presidentinvaalienkin takia ja näin, niin nousi kärkeen seuraa. Sitten mä vähän luokittelin niitä vielä tyypeittäin, niin kotimaisiin ja ulkomaisiin ja sitten tämmöisiin, jotka on tunnettuja niin kuin jonkun muun kuin sometoimintansa kautta, on noin ensimmäiset rivit tuossa, ja sitten tuosta ajankohtaiskommentaattori siitä alaspäin, niin on sellaisia, jotka on niin kuin somesta tuttuja, niin aika paljon tämmöiset ajankohtaiskommentaattorit ja blogistit, niin kuitenkin nousee sieltä, että ei tämmöiset elämäntapamuoti nämä niin jää aika vähäisiksi. Ja sitten se, mikä kiinnittää huomiota, niin on tämä ulkomaalaisten suuri määrä, että puolet ulkomaalaisia, puolet kotimaisia ja varsinkin yhdysvaltalaisia, että Suomessakin seurataan amerikkalaista somea ja amerikkalaisia bloggareita ja YouTube-tähtiä. Tosin ne sitten saattaa Jenkeissä myöskin esiintyä telkkarissa, että on tämmöisiä talk show-tyyppisiä. Mä oon listannut tänne niin kuin somepuolelle tuohon. Jätetään toi some tai toi videot ja podcastit nyt tästä pois. Ne löytyy sieltä raportista. Kyllä, ja Eemihän onneksi meillä jo kertoikin, että Suomessa ehdottomasti suositaan lukemista, eli siitä jo tiedetäänkin jotain. Eli siirrytään tässä kohtaa kysymyksiin ja olkaa linjoilla niin kauan kuin pystytte. Mutta sitten mua ehkä kiinnostaisi kysyä, jos Joni on vielä linjoilla, mainitsit juurikin näistä alustojen ja algoritmien tuomista haasteista nuorison tavoittamiseen ja miten ollaan enemmän sosiaalisessa mediassa, niin olisitko halunnut kertoa oman näkökulman, oman työn kautta, että miten te Mekkarilla pyritte luomaan sisältöjä erilaisille kanaville ja tavoittamaan sieltä sitten uusia yleisöjä? No joo, kyllä meillä tietysti on sillä, että tosi erilainen demografia tavoitetaan eri kanavissa, hyvinkin erilainen, ja totta kai pitää aina sitten vähän räätälöidä kanavien mukaan, mutta kyllä meillä on niin kuin lähtökohtana ollut se, että
kaikesta uutisoidaan ihan kaikkiin somekanaviin ja yritetään ehkä sitten siinä tavallaan kiinnittää aika paljonkin huomiota siihen, että miten ne vaikka, jos nyt puhutaan vaikka somevideoista, niin miten videot rakennetaan, miten puhutellaan sitä nuorta kohderyhmää, puhutaan puhekielellä ja tällaisia erilaisia tapoja on tavoittaa se nuori. Joo, kyllä siis niin kuin työssä kohtaan sitä jatkuvasti, että tietynlaiset sisällöt ei saa läheskään niin paljon näkyvyyttä. Just tämmöiset niin kuin vaikeat aiheet, sota-aiheet, poliittiset aiheet, niin sisä- kuin ulkopoliittisetkin aiheet, talouspolitiikka, nämä ei niin kuin sillä tavalla nouse somessa viihteellisten sisältöjen niin kuin tapaan. Ja sitten tietysti meillä on niin kuin aika vähän kontrollia siihen, että miten meidän niin kuin videot näkyy, että sitten on toki niin kuin maksettu mainontaa yksi vaihtoehto, mitä varmasti monet käyttää. Se on yksi keino, mutta muuten tavallaan tämmöisiä keinoja niin kuin kaiken sen sisällön näkyvyyden lisäämiseksi on aika vähän. Ja sitten myös, jos siellä lisätään vielä se, että yhteydenpito näihin somealustoihin on ollut, se on vaihdellut tässä viime vuosien aikana. Nyt on taas eri tavalla niin kuin yhteyshenkilöitä, mutta että tavallaan, että kun joku sisältö ei lähde nousemaan tai ei saa sitä näkyvyyttä, niin aika vähän on tehtävissä sille ja aika vähän on niin kuin tavallaan tapoja keskustella näiden alustojen kanssa. Se on ehkä se oma kokemus. Yes. Kiitos Joni. Palataan vielä Heikin kysymykseen, eli oli lukenut liian nopeasti kysymyksen. Hän halusi ymmärtää nimenomaan tekniikka- ja talouslehden lukijamääriä, eli ne on KMT:ssä vahvemmat, eli onko selitystä sille, miksi tässä tutkimuksessa ei? Joo, tekniikka ja talous ei ole tässä mukana ollenkaan. Että tässä on tietyt isoimmat mediat, valtakunnalliset, mutta ei ole tekniikka ja talous mukana ollenkaan. Sen takia se ei ole tässä lainkaan. Tämä hyvin selkeä vastaus. Kiitos. Sitten vielä Sonja. Kiva, kun olit tosiaan mukana. Mua kiinnostaisi kuulla taas sitten uuden jutun näkökulmasta sitä, että miten te rakennatte sitä uutisointia juurikin taklatakseen tätä puolueettomuus näkökulmaa, mistä hyvin jo kerroit, että miten sen asiaan pitäisi mielestäsi mennä, mutta haluatko kertoa vielä lisää teidän prosessista, miten tämä menee? Joo, kiitos kysymyksestä. Ensinnäkin pitää sanoa, että mehän ollaan vasta aloitettu, eli me hirveästi mietitään myös näitä asioita, mutta että myöskin Tanskassa Zetlandissa, joka omistaa suurimman osan meistä, kuin sit myös Uudessa jutussa, jotka teemme tietysti itse omat päätöksemme, niin on tällainen ajatus kuin ihmiseltä ihmiselle. Eli me ajatellaan, että toimittajat on kuitenkin ihmisiä, joilla on niin kuin ikään kuin ihmisen kapasiteetti, ja sitten meidän ammatti on tehdä sitä journalismia ja tehdä se mahdollisimman hyvin, ja sen takia meillä on aika paljon niin kuin sitä sellaista myöskin niin kuin se toimittaja tuo sitä oman ajattelunsa prosessiin esimerkiksi mukaan, mistä mun mielestä erinomainen esimerkki on esimerkiksi Anu Partasen Yhdysvaltoja käsittelevä juttusarja, joka ilmestyy alkuvuodesta joka viikko. Puhun siis tästä 100 päivää -nimisestä sarjasta, ja nyt se ilmestyy sitten vähän harvemmin, mutta Anu Partanenhan on itse Yhdysvaltain kansalainen ja asunut siellä 10 vuotta ja naimisissa yhdysvaltalaisen kanssa, ja tämä tämmöinen niin kuin henkilökohtainen suhde tähän maahan näkyy hirveän hyvin niissä ja hienosti niissä jutuissa, mutta se ei ole yhtään itse korostuksellista, eli mun mielestä se on nimenomaan sitä läpinäkyvyyttä. Hän usein esimerkiksi tuo esiin omia ajatuskulkujaan, ajatuksen prosesseja, että mihin mikäkin perustuu, tai esimerkiksi kokemuksia, mitä hänellä on ollut asuessaan Yhdysvalloissa, mutta se ei siitä huolimatta ole minäkeskeistä minun mielestä missään nimessä, ja se on ollut hirveän pidetty juttusarja, että esimerkiksi tämmöisillä keinoilla sitä tuodaan, ja sitten meillähän niin kuin, on hyvin voimakas audiopainotus, vaikka jutut voi myös lukea, mutta että meillä tosi paljon kuunnellaan, niin silloin myös korostuu se, että kun me itse luetaan ne juttumme sitten myöskin audioon, niin silloin se
tuo automaattisesti sen toimittajan lähemmäs, eli hän ei ole missään norsunluutornissa, vaan hän on oikeasti siellä omissa kuulokkeissa, ja se myös mun mielestä vaikuttaa, tai sen pitää vaikuttaa siihen kerronnan tyyliin, että sitten yhtäkkiä semmoinen hyvin etäännytetty kerronta tällaisessa muodossa saattaa alkaa vaikuttaa aika hassulta, kun se toimittaja siellä sitten kuitenkin samalla lukee sitä ihan itse kirjoittamaansa asiaa omalla äänellään. Ja tämä ei tietenkään tarkoita millään muotoa niistä perinteisistä journalismi-ideaaleista luopumista, eli yritetään olla niin moninäkökulmasta kuin mahdollista, ja samalla vaan sit myöntää se, että se ei ole ikinä niin kuin yhdessä jutussa mahdollista. Ja sit yksi tärkeä elementtihän meillä on myös tämä jäsenten kanssa käyty keskustelu siellä meidän omalla alustalla, mikä sitten tuo lisää sitä läpinäkyvyyttä, että nyt mä nostan jälleen Anun esimerkiksi, muitakin hyviä esimerkkejä on, mutta usein ne jutut ja niiden teemat vielä jatkuisit siellä tosi pitkäänkin siellä meidän keskusteluissa, kun ihmiset halusivat tietää tai kysyä lisää omista näkökulmistaan, ja sekin sitten tuo sitä läpinäkyvyyttä siihen prosessiin, ja toisaalta se jälleen kerran osoittaa, että se juttu ei ole valmis silloin, kun se on valmis, vaikka se olisi miten hyvä, koska aina tulee lisää kysymyksiä, ja sitten parhaimmillaan se keskustelu voi jatkua, ja tuossakin sarjassa tuli sitten lisää juttuaiheita jäsenten kysymyksistä, ja jälleen kerran Anu itse ne kuratoi, eli ei tietenkään luovutettu journalistista päätösvaltaa, vaan ikään kuin jatkettiin sit siitä sitä raportointia. Yes. Mahtavaa, kiitos tästä kuvauksesta. Jotta me ei nyt mennä ihan mahdottomasti yliajan, niin joudun tässä kohtaa päättämään hyvät keskustelut ja kiittämään kaikkia teitä puhujia ja kaikkia yleisössä osallistumisesta tähän aamun tilaisuuteen. Kiitos ja mainiota juhannusta kaikille.